Tässä on vanha tietokone. Vaihe 1. Mä käynnistän Asteri-ohjelman ja katson yritysluettelon hakemistosta, minne ohjelma on asennettu vanhalla koneella. Vaihe 2. Otetaan tikku ja laitetaan se vanhaan koneeseen kiinni. Vaihe 3. Kopioidaan vanhalta koneelta Asteri-ohjelmakansio muistitikulle. Ja täältä resurssien hallinnasta etsitään kansio, minne Asteri-ohjelmat on asennettu. Noin. Täällä näkyy WinKP ja vastaavasti täällä resurssien hallinnassa WinKP. Napsautetaan WinKP-kansiota hiiren kakkospainikkeella. Valitaan lähetä. Ja täältä valitaan muistitikku. Kopiointi on suoritettu ja tällä tikulla meillä on nyt Asteri-ohjelmat valmiina siirrettäväksi uudelle koneelle. Tässä mulla on uusi kone, Vista-käyttöjärjestelmä ja vaihe 1 on se, että asennetaan Asteri-ohjelmat. Asennuksen voisi tehdä tältä vuosipäivityslevyltä, mutta jos käytössä on nettiyhteys, niin ohjelmat kannattaa asentaa meidän kotisivuilta. Täältä meidän kotisivujen vasemmasta ylänurkasta valitaan se ohjelma. Ja täältä valitaan ensiasennus. Naputellaan käyttäjänimi ja salasana, jotka saadaan Adsoftista. Ja napsautetaan OK. Suoritetaan ja suoritetaan. Jatka. Asenna. Jatka. OK. Tehdään vielä pikakuvake. Valitaan käynnistä. Kaikki ohjelmat. Asteri-yritysohjelmat. Ja napsautetaan hiiren kakkospainikkeella Asteri-kirjanpitoa. Valitaan lähetä. Työpöytä. Näin me saatiin pikakuvake kirjanpitoa varten. Sitten laitetaan tikku tänne koneeseen. Resurssien hallinnasta etsitään muistitikku. Napsautetaan hiiren kakkospainikkeella ja valitaan kopioi. Sitten napsautetaan tätä C-asemaa hiiren kakkospainikkeella ja valitaan liitä. Vastataan kyllä. Laitetaan ruksi, että sama vastaus kelpaa kaikille ja valitaan täältä kopioi ja korvaa. Sama vastaus käy kaikille. Ja kun aineisto on kopioitu, käynnistetään kirjanpito-ohjelma. Niin nähdään, että täällä yritysluettelossa täällä näkyy kaikki ne yritykset, mitä vanhassa koneessakin oli. Lisää vinkkejä ja niksejä löytyy osoitteesta www.asteri.fi.